Tänään ollaan Viinitila Mekkalassa pääsiäisriehassa. Täällä on emäntä Sofia. Kerro vähän kuulumisia ja mitäs tänään täällä tapahtuu? No niin, tänään ollaan tietysti iloisella mielellä, kun on pääsiäinen ja lankalauantai ja trullitapahtumat. Meillä näitä perinteitä täällä Viinitilalla sitten tehdään ja järjestetään. Ja täällä on nyt sitten naamujahtia tänään lapsille ja sitten löytyy tietenkin pääsiäismunien maalausta ja pääsiäistipuja. Meille tuli Mekkalaan omat kanat ja yksi kukko. Ne on meillä sitten jatkossa aina täällä. Ja sitten meillä on tietysti noita buffet. Löytyy ravintolan puolelta ja viinimyymällä palvelee ja kokko sytytetään kohta sitten tuonne pellolle. Minkäsmoinen taikaruno sinulla on nyt tämän pääsiäisen kunniaksi? Ei taida kauheasti taikarunoja olla. Tässä on niin paljon taijottu kaiken muista, että nyt on pääsiäisen osalta ihan takki tyhjä. Että nyt alkaa olemaan munarikasta pääsiäistä kaikille vaan. Joo, tässä näkyy tosi komeita taikoja täällä noita buffetissa. Meillä on keittiön noidat on taikonu, eli siellä on veriappelsiiniretiisisalaattia ja haamupinaattisalaattia, kurpitsa hämähäkkisalaattia ja pirunkukkulan kananmunia ja löytyy sitten velhon perunoita ja sitten noita mesikämmenen porkkanoita ja sumuisia Highlandi-kepakoita ja maagista kanapannua. Vau, hyvältä kuulostaa. Täytyy lähteä itsekin virkuttelemaan tässä. Kiitos Sofia haastattelusta. Joo, ja vielä sen verran, että kello 14 tosiaan meillä alkaa trullikisa, että sitten siellä nämä nuoremmat noidat, joilla on pää vähän paremmassa kunnossa, niin ne voi sitten taikoa enemmän. Mitäs näin pääsiäisenä ollaan vauhdissa? No kuule, täällä ollaan pörrätty pitkin Mekkalan viinitilaa ja täällä on ollut huikeat pääsiäiskisat. Meillä on ollut noitia ja kissoja ja pupuja ja kaikkia täällä näkyvillä. Ja kokkokin paloi jo tuossa hetken aikaa sitten ja seuraavaksi ollaan sitten siirtymässä tuonne Vihtelijärven kokolle. Eli sinne sitten myöskin kaikki vielä, ketkä ehtii, niin tänään uudelleen katsomaan pääsiäisen riemuja. Minkälainen pääsiäistaikaloru sinulla on? Tämä tuli tosi nopeasti. Nyt vaan kaikki vauhdilla pihalle lentämään ja pääsiäistä viettämään ja pääsiäismunia etsimään. Kiitos. Ja jatketaan pääsiäishurjasteluita. Kyllä. Ja olkaa kaikki varovaisia. Siellä on liukasta. Kiitos.